No niin, arvoisat kaverit ja ystävät. Se on taas viikonloppu vierähtänyt. Nyt sunnuntai, huhtikuun 3. päivä. Huomenna alkaa arki. Töihin se on mentävä. Ja mitäs minä nyt? Ensi viikosta minä voisin kertoa, että huomenna minä autan Pekkaa kaupassa ja sitten varmaan tehdään Pekan kanssa parit videot huomenna. Ja tiistaina, kun ei ole estraadia, niin minäkin varmaan keskustassa pyörähtämässä tuossa. Ja sitten keskiviikkona minulla on yksi meno aamusta ja töitten jälkeen minä otan kaveria kaupassa, mutta se ei ole Pekka, se on yksi toinen kaveri. Torstaina, mitä torstaina tapahtuu? En mieti. Ja perjantaina minä menen Lauritsalaan hän kaverin luokse, hän asuu siellä ja viikonloppu minä olen tässä kotosalla. Et semmoista minulle kuuluu tällä hetkellä. On ensi viikon suunnitelmat semmoiset. Mitä sitten teette ensi viikolla? Että sellaista. No, hyvää yötä.